Arto Lauri 256 completed SA-system. Jaha, se on 11. tammikuuta 2021. Katsotaasko, mä olen tässä kuullut yhdeltä kaverilta tämän väitteen. Ja mä haluan nyt demonstroida tätä juttua, kun muut on pyydetty näitä demoja. Tehdään yksi tämmöinen yksinkertainen perusidemo. Otetaan tosta. Mulla on tämmöinen systeemi, että kohtalaisen puhdas pinta. On tässä pesusijää, niin mä yritän pistää tuohon summan mutikassa. Pisara tuohon pystyy. Oi. Näkyykö se tässä kamerassa, niin se riittää vähän hyvin. No kattokas tätä juttua. Mä pystytään viivottimen tähän vieri. En tiedä, välittyykö se tässä teille tarpeeksi hyvin tämä homma, mutta huomaatte. Pisara on sentti. Ja kaveri väitti, mua aina siis ihmetyttänyt, miten on mahdollista, että SI-järjestelmä on niin täydellisesti rakentunut. Siis ajatelkaa nyt, meillä on, nämä perustuu periaatteessa niin kuin veden vakioihin, koko tämä SI-järjestelmä, mutta on niin kuin ihan käsittämätöntä, että missä on niin kuin lähteä liikkeelle tämä ajatusmaailma. Eli jos meillä on litra vettä, niin se painaa kilo. Jos nyt verrataan näihin unssi- ja tuumajärjestelmiin ja muihin paskoihin, niin huomaa, että tässä on jotakin ihan poikkeuksellista. Ja miten on määritelty tämä litra? No litra on 10 senttiä 3D-dimensio, siis 10, 10 ja 10 senttiä kokoinen kuutio, sitten tulee litra. Ja se painaa kilo. Ja siinä on vielä mittayksiköt, eli se on jo se 10 senttiä. Ja kaveri väitti nyt ihan kiveen kova, että se senttijärjestelmä on luotu tästä. Että kun pisara osuu pinta, niin se menee sentin kokoiseksi. Eli tämä olisi niin kuin veden luontainen fraktaali, mikä toistuu aina joka paikassa ja jatkuvasti. Ja kyllä tässä kieltämät vinhasti nyt perä on. Ja siihen tietenkin kuuluu vielä tämä, että aste on saatu sitten taas siitä, että kun vesikiehu nolla ja jäätymispiste ja kiehumisen väli 100 astet ja se on jaettu 100. Ja koko ajan puhutaan niin kuin 10-järjestelmistä ja meidän sormijärjestelmistä. Tämä ei voi olla sattuma. Tämä on kyllä hieno keksintö. Mä olen aina ihmetellyt sitä, että mihin se niin kuin mistä se ikään kuin se alkulähtö on tähän hommaan tullut? Se on kyllä todella näyttää toimivan näin. Ja hän sanoi, että kun pisara pistetään menemään, niin tietyn tyyppisesti pudotetaan rauhallisesti, pudotetaan peruskuivalle pinnalle, niin se muodostaa sentikokoisen läimiskö. Ja se on nimenomaan läimiskö, niin kuin näette. Tässä nyt varmaan hyvin teille näkyy. Se on ympyräinen pyöriä ja sitten kun se pistetään tuohon rinnalle. Ja miettikö se on tosiaankin sentin kokoinen. Siinä näkee, pisarahan on huono tuolla kuvata, mutta kyllä se sitä kokea voit. Ja sitten on taas luonnollisesti tästä vaan 10 osaa millimetriä niin. Mitä sanon, että tämä on niin kuin yksi ihmeellisimpi oivalluksia tämä SI-järjestelmä, tämä 10-järjestelmä, kun maailma on pullollas kaiken maailman sikamaisia toimimattomimpia tuuma- ja unssi- ja inssi-järjestelmiä ja paunoja ja leiviskejä tonne. Eli hän lähti liikkeelle siitä, että aikanaan kun luotiin esimerkiksi jalkajärjestelmä, niin se oli hallitsevan faaraan jalan mitta. Oli noin sitten just joku 33 senttiä. Mutta ongelma olikin sitä, että joka kerta, kun se lähti siitä liikkeelle, että faara on jumalana jumaluus, eli jumalan mitat on kaikkialla se vakio, mikä tekee ihmisille sen
kokonaisuuden. Ja sen takia tämä joka kulloisellakin faaron, niin, ja ne vaihduvat ne mitat. Eihän siinä ole mitään järkeä. Ja Keopsin pyramidissa on kuulemma noudatettu tätä SI-järjestelmän mukaista. Eli faaraot olisivat jo keksinyt tämä SI-järjestelmä ja tuonut sen tullessa tähän järjestelmään. Täytyy tehdä joku vakiokiinte. No, mullakin on sitten muutamia. Mä sanottinkin, että hakekaa omista kehoista semmoista yksinkertaista systeemiä. Mulla on tämmöinen jakojärjestelmä. Mulla on nimenomaan vasemman käden pikkulilin kynnenleveys. Se on kanssa tämä sama sentti, niin kuin näette. Sitten kun mä pistän kämmeniä leveältä tässä noin, niin sieltä tulee 10 senttiä. Sekin näkyy tässä hyvin. Ja sitten metri vielä tarvitaan. Niin metri tulee taas, kun mä mittaan esimerkiksi kaapelia, niin mä mittaan tähän ja käden ihan tuon sormen päähän. Otetaan mita, niin tulee metri. Näin vielä sen. Eli katsotaan nyt vielä. Tämäkin mittaa tuosta. Siis sormenpää noin, mitta noin, huomattiin. Oho, just metri tulee. Ja mä mittaan esimerkiksi sähkökaupalle tarkasti. Eli ihan kannattaa ottaa itsekin tämmöisiä, mitata itsellensä tämmöisiä kehomittoja, että pystyy heittämään jotakin. Ajattelin ilmoittaa tee senkin jutun. Muuten vielä yksi pikku juttu, näytetään, kattokas, kun mulla on pikkuinen ongelma. Mulla on lämpöpumppu tuolla, ja se puhaltaa tuolta lähinnä mun tämän keittiön puolelle ja sitten tämän makukamarin puolelle. Niin nyt mä pistin tähän tämmöten järjestelmä, niin kuin näette. Ja just mahdun kulkemaan täältä alitte, ei kolise. Ja täällä on sitten namiikka. Täällä on sitten filteri on täällä, hiilifilteri on täällä päällä ihan oivaa. Tosta puhalta ja tosta saada sitten säädettyä. Sitten kun mä pistän ionisaattorin, niin mä saan ionisaattorin tosta päälle. Noin. Ja tehoja vaihdettua. Noin sammutettu. Eikö hetkinen. Sammutettu. Ykkösteho. Kakkosteho. Noin. Näin se homma pelittää. Ja täältä sitten menee narut tänne. Tämmösiä. Mä joskus ottaan pieniä vinkkejäkin. Haluan teille antaa. Joo, tässä on mulla on ongelmia, että tuolla saattoi olla yli 2,5 astettakin lämpötilaeroa, siis tuvan ja mun makkarin väliä. Nyt se meni jopa 1,5 asteeseen, se lähes puolittui se virhe, kun tähän tuli tämä puhallin tähän väliin. Tämähän ei ihan esteettisesti ihan kauneimpia ole, mutta eikä jos me katsotaan, niin täällä on 18,1. On tää makkarin puoli, nyt ei ole enää pakkasta paljon, ei päässyt oikein optimikokeilemaan. Ja täällä on 19,7. Eli nyt se on semmoinen 1,5 astetta, tää erotus tässä. Aika päheitä. Ja mennään eteenpäin.